Se on moro. Tervetuloa taas tallille. Jos olette Shorts-videon kattonut, niin tiedättekin jo, että joulu tuli aikaisin tänä vuonna jo toukokuussa niin tänne Hansin tallille. KG Trimningin paketti tuli. No ei tämä nyt varsinaisesti mikään joulu ole, koska ei tämä lahja ole. Ihan omalla rahalla ostin. Ei ole Trimningin kanssa vielä ainakaan mitään yhteistyötä. Täytyy katsoa joskus, en tiedä miten ne suhtautuu näihin YouTubettajiin. Mutta tällä videolla niin katsotaan vähän, että minkälaista virityspalikkaa sieltä tuli. Mä vähän muutakin sieltä tilasin, osa vähän varmuuden vuoksi, osaan ihan sen takia, kun oli fiksu tässä vaiheessa tehdä. Ja sit mulla on tämmönen ihan hyvä ohje tuolta netistä on aikanaan löytänyt, niin ihan kuvalliset, niin katsotaan sitten vielä, että miten noita osia tuonne sitten paljasta vielä osaa tietääkin jo, että mitä sieltä on tulossa, mutta katsotaan vähän tällä videolla, että mitä tavaraa sieltä tuli ja katsotaan sitten, että missä vaiheessa niin sitten lyödään sinne paikalleen, mutta nyt pitemmittä puhetta kuulkaa, avataan toi boksi ja katsotaan, mitä täältä löytyy. Aika nopeasti tuli. Mäpäs otan kamera vähän lähemmäs, niin näette tapahtumat. Mä laitoin toi laatikon nyt tänne taka-alalla, niin saadaan ne tavarat tähän näköiselle. Täällä ainakin hyvin on pakattu, on sanomalehteä. Katsotaan. Lauantaina 21. päivä. Sydsvenskan on lehden nimi. Täällä on paikallisen City Marketin mainoksia ja sitten täällä on joku suora mainoskin. Tässä on varmaan kaikki laitettu, mitä postilaatikkoon on tullut, mainospaperi ja välilehti ja vieläkin. Nyt alkaa kuulkaa tavaraa löytyä. Se ehkä se, mitä itse odotin kaikista eniten, on tämä. Paketin otsikostakin pystyy jo jotakin päättelemään. Eli cam axle, eli nokka akseli, camshaft. Max torque 80 Nm on. Sitten plus screen Loctite 270 on Lobes lifters. Eli siellä on ihan ohjeet. Kurkataas mitä täältä löytyy. Täällä on samat ohjeet ja se on täällä tiiviissä pussissa, niin otetaan tästä saman tien auki. Turhaan tässä nyt sen pidempään sitten mietitään. Mä tein itse asiassa myöskin englanninkieliselle kanavalle tämän saman videon, mutta nyt siellä ei pystytä sitten avaamaan tätä enää, mutta ei se haittaa. Baby. Nyt on hyvän näköinen ja täältä päästä löytyy kans toi R. Siinä edellisessä on nokka koko. Eli tämän pitäisi olla nyt sitten nostoiltaan jyrkempi tämä R, niin mä voisin katsoa, jos mä löydän sen A-nokan, mikä on se vakioni. Jos mä löydän sen, niin voisiko vähän katsoa, vertailla sitten vierekkäin näitä, mutta pistääs toi nokka-akseli nyt kun se on tossa, niin mä laitan sen nyt lattialle varmuuden vuoksi, ettei se ole kohta poikki tuolla. Ja sitten, se mistä mä olen haaveillut, en ole aikaisemmin raskinut ostaa, mutta nyt sitten ostin. Sitä on suositeltu. Ei ole ehkä ollut välttämätön noilla hevosvoimilla, mitä mulla on ollut, mutta ehkä se raja alkaa pikkuhiljaa tulla. Ne, ketkä osaa ruotsia, niin tietää jo, mitä tää on. Eli Kamdrevsatsstål. Eli siinä on nokka-akselisarja teräs B20. Ja eli täällä on nyt sitten teräksinen toi jakopää. Kun siellä on aikaisemmin, onko se nyt jotain pakeliittia vai mitä se on, niin
täältä kuulkaa löytyy, avataan tosta kans toi. Ai että. Ai ai ai. Avot. Loistavaa. Ja sitten täällä on se pienempi pyörä. Pienempi ratas. Onkin vähän hankalampi avata, mutta nyt menee. Nyt alkaa mennä sormi läpi tuosta muovista. Täällä on tämä. Ja hei, made in Sweden. Niin siinä on kuulkaa nyt sitten teräksinen jakopää, mikä on ihan loistavaa. Sitten täällä on noin tiivisteet, täytyy katsoa mitä siellä on. Näin. Sitten on, hei, tää oli hyvä, tuli katsotaan sitten myöhemmin, eli tää mikä tulee siihen nokka-akselin päähän. Ja sitten onko tää toi, onks tää sitten se simmilevy siinä. No joo, ne tuli. Ja sit mikä loistavaa, niin täällä on sit vielä uusi tiiviste siihen jakopään koppaan. Ja sit täällä on ohje. The zero is the correct marking on the small gear. Install as in picture. Eli siellä on tosiaan noi merkinnät. Tossa on toi nolla ja piste on tossa ja täällä isossa pyörässä on sitten piste, niin täytyy katsoa, että tulee oikein, niin tulee sitten ajoitukset kohdalleen. Se olisi vähän nolo, niin jos menee pieleen. Mutta ei tässä vielä kaikki. Ostin uudet kannenpultit. Tossa. Ensimmäistä kertaa ikinä ostin uudet kannenpultit. Ja sitten otin venttiilin varren tiivisteet. Jos olette nähnyt sen mun videon, missä teen uuden kiihdytysennätyksen 0-100 tuolla 145:lla, käyppä hakemassa kaikki 145 videot, niin se löytyy sieltä. Niin siinä kovassa kiihdytyksessä niin ensin tietysti kuvittelin, että se oli renkaista, mistä se tuli se savu siinä kakkoselle, kun vaihdoin, mutta kyllä se tulee pakoputkesta, niin mä ajattelin, että mä vaihdan nyt nämä tiivisteet, koska jos se vuotaa öljyä siitä venttiilivarresta sinne palotilaan, niin se voi aiheuttaa sen pienen savutuksen. Se ei oikeastaan kuin noissa kovimmissa kiihdytyksissä, niin ei ole muuten niin kuin näkösällä eikä siitä ole sen suurempaa haittaa, mutta varmuuden vuoksi. Ja sitten otin pinnapultit tuohon pakosarjaan ja imusarjaan. Täytyy nyt katsoa, että vaihdanko mä ne nyt. Ehkä ne olisi tässä vaiheessa ihan kätsy vaihtaa myös. Ja sitten pakolliset jutut, niin otin uuden tiivisteen tuohon koppaan, venttiilikoppaan. Ja, kattokaa, tarra. Tämä me voitaisiin liimata tänään tuohon 145, tuonne johonkin takaikkunaan. Ja sitten tuli tietysti pakollinen paha, eli kannen tiiviste. Tämä on nyt mun mielestä 0,75 tai, ei 0,75 vaan 0,85. Ja mulla on tuolla STD-porauksella toi, niin tämä on, pitäisi olla oikein kokoinen. Katsotaan, oliko täällä, mun mielestä oli 0,85, eli se vähän ohuempi kansipahvi, mikä mulla tuossa on ollutkin, niin mä saan hiukan niitä puristuksia silläkin. Ja sit mä otin toin uuden tiivisteen tonne imu- ja pakopuolelle, niin ihan kans varmuuden vuoksi. Mut ei mitään, siinä oli oikeastaan
Noi. Tässä on nyt nokat vierekkäin, eli katsotaan miten näkyy. Siinä on vakio A-nokka ja tuossa on nyt sitten P20R. On tossa. Äkkiseltään kun näin vähän kauempaa katsoo, niin eroa ei huomaa, mutta katsotaan miten näkyy tässä. Tässä niin tossa alkaa ero näkymään, eli tää on huomattavasti loivempi tää vakio ja tää kärki on terävämpi, kun sitten tää nosto on tässä jyrkempi, niin se nopeammin sieltä sitten nousee se nostaja, niin siitä tulee, että se nokka on vähän jyrkempi. En ole mikään moottoriasiantuntija, mutta näin olen ymmärtänyt, niin on näissä aikamoinen ero. Et mullahan on nyt täällä paikallaan, niin täällä on K-nokka, joka on tosta väliltä, niin huomattavasti pirteämpi kuin toi A, mutta R on sitten taas vielä ihan eri luokkaa, niin silloin jo tietyt vaatimukset kannen suhteen ja se vaatii sitten jo todennäköisesti myöskin tuplakaasuttimet, ainakin siellä KG Trimmingin sivuilla oli. Niin katsotaan sitten, että kun saadaan se paikalleen, että täytyy käydä ihan penkissä se säädättämässä, että katsotaan oikeat suuttimen koot ja ennakot. Niin. Mutta niitä on sitten tulossa näitä videoita myöhemmin. Mä tähän jo putsasin, mä ajattelin, että se mahtuu just tohon sopivasti. Tohon kohtaan, että jos toi Marteliuksen olisi laittanut vähän ylemmäs, mutta tohon se suurin piirtein aika nätisti mahtuu ja on aika näkyvällä paikalla, niin Marteliuksen tarran yläpuolelle, niin tohon mä sen täräytän. Siinä ne nyt vielä on, niin mulla on nyt semmoinen suunnitelma, että mulla on mennyt leima ihan viikko sitten tästä autosta vanhaksi, niin mulla ajattelin, että mulla täytyy hankkia tähän uudet kesärenkaat, mä käyn tämän katsastaa ja sen jälkeen mä otan moottorin auki ja yhden viikonlopun aikana tai todennäköisesti päivän aikana, niin tämä homma on hoidettu, niin toivottavasti siinä ei pitäisi kauaa mennä, kun ottaa kannen pois ja oikein saa intoa ja vähän asennusjuomaa, niin se hoituu nopsasti. Mä teen toki siitä sitten videohuoli pois, niin mielenkiintoista sisältöä tulossa. Mä täällä pakkaan vielä noi osat tuohon laatikkoon, niin ne pysyy sitten nätisti järjestyksessä ja ei huku mikään sillä aikaa, kun mä käytän tätä autoa katsastuksessa. Mut hei, kiitos kun katsoit taas tää video. Muista pistää peukkua ja kommenttia alakertaan. Tiedän, että samalla olisi ehkä kannattanut miettiä noi venttiilien jouset ja muut, mutta nyt mennään näillä. Katsotaan, tiedän, että muutkin on R-nokalla ajanut vakiojousilla, niin tämä on kuitenkin aika matalaviritteinen tämä mun auto vielä, niin eiköhän niilläkin alkuun päästä. Mutta jos et ole kanava laittanut tilaukseen, niin muuta kuin nappaat kanavan tilaukseen, muista soittaa kelloa, niin tiedät milloin näitä Hanssintallin uusia videoita tulee. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on moro!